mitä ihmettä lunas oikein tapahtuu? Siis Terran lunatoken on tullut viimeisen viiden päivän aikana noin 95 prosenttia alaspäin, ja mä tiedän, että tämä on monille tosi shokeraava tilanne, siellä on tullut niin vauhdilla alaspäin, ja siellä on paljon sijoittajia, jotka on lähtenyt sijoittamaan Terraan, muun muassa vaikka 70 tai jopa 100 dollarin hinnoissa, kun tässä kuvaushetkellä Terra-lunan dollarimääräinen hinta on vaan 3 dollaria. Ja tällä videolla mä käyn läpi, että mikä tämän laskun on oikein aiheuttanut, ja sitten vähän ajatuksia siitä, että mitä voisi tulevaisuudessa tapahtua. Mutta ennen kuin lähdetään keskustelemaan aiheesta lisää, niin täytyy kiittää videon sponsoria. Eli tämän videon on sponsoroinut Bitcoin-keskus. Ja Bitcoin-keskus on Suomen paras tietolähde kryptovaluuttojen maailmaan. Bitcoin-keskuksen sivuilta löytyy yli 500 erilaista artikkelia kryptovaluuttoihin liittyen. Sieltä löytyy muun muassa aloittelijan oppaita kryptovaluuttoihin, löytyy oppaita erilaisiin palveluihin. Sitten sen lisäksi sieltä löytyy tuore uutisia kryptovaluuttamarkkinasta ja markkina-analyysiä tilanteesta. Sitten tämän lisäksi Bitcoin-keskus on myös aktiivinen YouTuben puolella, mihin tulee useampia videoita viikossa, ja se näkee yleensä myös kerran viikossa tän naaman, kun mä julkaisen siellä markkina- ja uutiskatsauksen. Tämän kaiken lisäksi Bitcoin-keskus on myös aktiivinen muualla sosiaalisessa mediassa, eli jos sä käytät Twitteriä, Instagramia, Facebookia tai TikTokia, niin mistä ehdottomasti Bitcoin-keskus seurantaa myös niissä, niin pysyt kartalla, että mitä kryptovaluutta markkinassa oikein tapahtuu. Mutta sitten lähdetään keskustelemaan nyt tästä Lunan Londesta. Mä tiedän, että monia nyt ihmetyttää, että mitä ihmettä siellä tapahtuu, ja sen takia mä haluan tehdä tämän videon tänään ja nyt, koska siellä se tapahtuma on tällä hetkellä, ja näistä asioista täytyy saada infoa mahdollisimman nopeasti esiin. Ja kaikessa lyhykäisyydessään Terran lunatokenin lasku, siis tämä järkyttävä 95 prosentin lasku, johtuu siitä, että Terran USD stablecoin ei ollutkaan niin stable. Stablecoinin pointtihan on se, että se on jotain tiettyä valuuttaa vastaan sidottu. Eli siis stablecoin voi olla sidottu vaikka euroon, mutta yleisemmin dollariin. Ja tässäkin tapauksessa Terran USD stablecoin oli sillä tavalla, että yksi USD on yhteensä yksi USD, eli siis yksi jenkkien dollari aina. Tämä meinaa sitä, että sä voit vaihtaa sun eurot USD stablecoineiksi, ja jos sä vaihdat ne takas, niin sä saat saman verran takas, kun jenkkidollarit on sillä hetkellä, eli siis yksi dollari on aina yksi dollari. Mutta nyt tässä kävi sit niin, että USD stablecoin ei ole pysynyt siinä dollarissa, minkä takia ihmisiä on sitten ruvennut mietityttämään, että onko tämä nyt sittenkään hyvä, on ruvennut epäilyttämään tämä projekti, on ruvennut jännittämään, ja sit siellä on lähtenyt myymään ja myymään ja myymään, mikä on sitten pistänyt Terran Lunatokenin laskuun. Ja tällä hetkellä myös USD Stablecoin on jossain tyyliin 66 sentissä, kun se pitäisi olla siellä dollarissa. Ja tosiaan tämä Terran Lunatoken liittyy tähän USD Stablecoiniin sillä tavalla, että USD Stablecoineja luodessa täytyy polttaa Lunatokeneita. Eli siis ihmisten täytyy ensin ostaa Lunatokeneita ja sitten niitä polttamalla luodaan USD Stablecoineja. Ja sitten taas jos haluaa päästä niistä USD Stablecoineista eroon, on, niin niitä voisit vaihtaa takas lunatokeneihin. Ja just tää lunatokeneiden polttaminen tässä USD stablecoinia luodessa, niin on tuonut paljon kasvua tohon lunatokeniin. Eli siis näiden tokenien välillä on vahva yhteys, ja sen takia nähdään nyt siitä isoja reaktioita lunatokenissa, kun USD stablecoinissa menee näin heikosti. Ja ensimmäisen kerran mun ymmärtääkseni tämmönen tapaus nähtiin jo tammikuussa, milloin Terran lunatoken tippui 45 dollariin, ja siitä sitten lähdettiin takaspäin sen ansiosta, että Luna Foundation Guard, eli siis yhtiö, mikä on näiden taustalla, niin kertoi, että he aikoo rakentaa tuohon UST-taustalle Bitcoin-reservin. Eli siis he ottaa tuottoja, mitä he saa tästä Lunaan ja ust liittyen, ja vaihtaa niitä rahoja bitcoineiksi, ja pistää ne tuohon UST Stablecoinin reserviksi. Eli siinä kohtaa, jos ihmiset haluaa myydä UST Stablecoinejaan, ja tuossa Terran Lunatokenissa olisi ongelmia, niin niillä olisi silloin ne bitcoin-reservit siellä, mitä vastaan ihmiset voisivat myös vaihtaa sitä USTtä. Eli siis ihmiset voisivat ottaa myös vastaan bitcoinia, jos ne haluaisi. Pointtihan tässä on siis se, että stablecoinin pyörittäjällä niin täytyy olla koko Ajan mahdollisuus antaa ihmisille dollari siitä stablecoinista, minkä se ihminen on sulta ostanut. Eli kun mä ostan tältä palvelulta yhden UST, niin silloin mä odotan, että sitä ust vastaa, mikä mulla on, niin tämä yhtiö maksaa mulle dollarin. Ja nyt tässä on käynyt niin, että siellä on tullut isoja myyntejä, mitkä on sit yllättänyt sen UST, eli siellä on myyty vaikka sadoilla miljoonilla, niin se UST on silloin dropannut alle dollarin, koska siellä ei ole ilmeisesti ollut sit tarpeeksi sitä rahaa antaa niille sijoittajille, kun niitä myyntejä on tullut niin lyhyessä ajassa niin paljon. Tämä peläytti sijoittajat ensin silloin tammikuussa, ja sit siitä noustiin sen takia, koska tehtiin tämä bitcoin-reservi, ja nyt kun markkina lähti taas laskuun, ja kaikki on laskenut viimeisen kolmen viikon aikana taas ihan reippaasti, niin sitten tietenkin Terra Lunatoken on myös tullut alaspäin koko ajan, ja sit tapahtui taas tämmöisiä jättimäisiä myyntejä tuolla USD-puolella. Eli siis siellä on porukka lähtenyt myymään niitä USD-stablecoineja, mitä vastaan Terra antaa aina niitä lunatokeneita. Siellä on tämmöinen vaihtokurssi, että aina kun sä myyt ust niin sulle annetaan dollarin edestä lunaa. Ja tämä meinaa sitä, että sä voit koska tahansa vaihtaa ne sun ust lunatokeneiksi, ja sulla annetaan yhtä ust vastaan aina dollarin edestä lunaa. Ja nyt siellä oli sitten tapahtunut jättimäisiä myyntejä, mitä UST Stablecoin ei ollut kestänyt, ja se oli tippunut taas alle dollarin toista kertaa jo. Ja tämä rupesi tulla semmoinen kohta, missä että meni ihan hämilleen, että mikä ihmeen stablecoin tää on. Sen ainut tehtävä on pysyä dollarissa. Tämä UST on algoritminen stablecoin, mikä meinaa sitä, että se on algoritmi, mikä tekee sen, että se pysyy siinä dollarissa. Tai siis se yrittää tehdä sen. Ja tämä algoritmi on mun ymmärtääkseni semmoinen, että kun USTn hinta meinaa mennä yli dollarin, se automaattisesti lähtee myymään sitä USTtä, ja kun se meinaa mennä alle dollarin, niin se automaattisesti ostaa sitä USTtä, jotta se pysyy koko ajan siinä dollarissa. Ja tämä algoritmi ei ole nyt pysynyt perässä, tai siellä ei ole ollut tarpeeksi rahaa jaettavaksi niille myyjille, minkä takia se stablecoin on nyt mennyt siitä alle Dollarin. Ja tää lähti sitten viemään ihmisiä myyntikannalle, koska luotto tätä projektia kohtaan rupesi tos kohtaa menemään. Ja Sit kun myyntiä tuli lisää ja lisää ja lisää ja lisää niin Terran UST Stablecoin tippuu yhä enemmän alle dollarin, ja mä ainakin itse näisin jossain kohtaa just siellä 66 sentissä tänään. Samaa aikaa Terran Lunatoken on sitten tullut alaspäin, koska ihmiset on lähtenyt myymään. Eli ihmiset on siis selkeästi lähtenyt nyt pakoon tätä projektia, koska luottamus tätä projektia kohtaan on aika lailla mennyt tässä kohtaa. Ja tietenkin tota Terran Luna laskua on boostanut se, että siellä on varmasti ollut ihmisillä stop on käytetty velkaa, on käytetty kertoimia, eli siis siellä on likvidointeja tapahtunut, ja sit se on boostannut ja boostannut ja boostannut ja boostannut, koska tänään aamulla se hinta oli vielä 10 dollarissa, ja pahimmillaan Terran Lunatokenin hinta on ollut joku 60 senttiä, eli siis Lunatoken ja USD Stablecoin on ollut jo saman hintaisia siinä kohtaa, kun USD Stablecoin ei edes ollut dollarissa. Ja mä itse tässä kohtaa voin siis sanoa, että mulla todellakaan ei ole ollut Lunaan sijoituksia, eikä US Stablecoinissa sijoituksia. Ja sit multa myös kysyttiin, että aionko mä tässä kohtaa lähteä sijoittamaan tähän. Ja mä pohdiskelin tässä viimeisen vuorokauden aikana, kun mä oon seurannut tätä juttua tosi aktiivisesti, niin mä oon pohtinut sitä, että mitä mä voin sanoa tässä kohtaa, mikä nyt olisi järkvä juttu, niin en, en mä voi lähteä neuvoa suuntaan enkä toiseen. Ensinnäkään sen takia, koska tällä kanavalle ei ylipäätään anneta sijoitussuosituksia. Mä en su suosittele sulle mitään sijoituskohdetta, ihmisten täytyy itse päättää, mihin sijoittaa. Mä vaan puhun sijoittamisesta laajemmin. Mutta tässä tilanteessa, niin tää on niin epävarma tilanne. Me ei voida tietää, että miten tämä tilanne etenee. Onnistuuko Luna Foundation Guard saamaan sen UST takas dollariin ja myös pidettyä ihmisiä sitten siellä sillä, että hei, tämä toimii taas, että jatkossa tämä ei varmasti enää ikinä mene rikki. Ja sitten ihmiset tuovat, okei, tämä on hyvä juttu sittenkin. Ja siitä voisi no, voitaisiin nähdä nousua Lunassa. Vai Meneekö tämä sitten siihen, että ihmisillä ei todellakaan enää ole luottoa tähän ja lunan hinta vaan tulee alas ja alas ja alas. Eli sinänsä niinku, se, että onko tämä ostopaikka vai onko tämä myyntipaikka vai onko tämä vaan holdaamispaikka, jos on ostanut lunaa itselleen, niin se on tietenkin jokaisen ihan itse päätettävissä. Mutta mitä ikinä teettekin, niin muistakaa se neuvo, että älkää ikinä sijoittako semmoista rahaa, mitä teillä ei ole varaa hävitä. Älkää ikinä sijoittako sellaista rahaa, mitä teillä ei ole varaa antaa olla sijoituksissa pitkään. Eli siis järkevintä on tehdä pitkäjänteistä sijoittamista, eli aina kun sä lähdet laittamaan sijoituksiin rahaa, niin sen pitää olla semmoista rahaa, minkä sä voit pitää siellä seuraavat 50, 15, 20 vuotta, ja sun ei siis tarvi ottaa sitä sieltä, vaikka sulla tulisi joku yllättävä kulu sun arkielämässä. Eli siis täytyy olla jonkinnäköinen puskuri, mikä sulla on helpommin otettavissa käyttöön. Ja tämä tilanne on myös hyvä esimerkki siitä, että minkä takia mä itse hajautan mun sijoitussalkkua. Koska jos joku olisi nyt tehnyt silleen, että on laittanut suurimman osan tai jopa kaikki sijoitussalkustaan tähän Terran lunatokeniin, siinä kohtaa olisi nyt tosi paljon miinuksella. Ja mä en todellakaan sano, että olisi menettänyt niitä rahoja, koska voidaan palata jossain kohtaa ylempiin lukemiin, mutta oma mielipide on se, että me ei ainakaan tosi niin kuin lähivuosina olla palaamassa noihin huippulukemiin, missä Luna on jossain kohtaa ollut, koska tämmöisissä projekteissa se luottamus on niin tärkeää. Stablecoinin tehtävä on olla luotettava valuutta, minkä hinta pysyy aina dollarissa. Jos ihmiset menettää sen luottamuksen sitä kohtaan, että ne voi luottaa siihen, että kun mä laitan mun rahat tähän, niin mä saan takas saman verran rahaa, niin ei ihmiset halua sitä projektia. Ja koska stable on useampia vaihtoehtoja, ei ole pakko käyttää tätä stablecoinia, niin tietenkin ihmiset menee sitten toiseen stablecoinin pariin, mikä ei ole algoritminen stablecoin ja mikä pysyy siinä dollarissa missä on paremmat jutut muutenkin. Eli siis tuo luottamuksen menettäminen tässä projektissa, niin se on mun mielestä tosi iso juttu, minkä takia mä en itse näe, että tämä voisi palata semmoisiin samanlaisiin juttuihin kuin missä ollaan oltu kuukausi sitten. Toki voidaan yhtäkkiä sitten löytääkin tähän joku ratkaisu, minkä takia ihmiset olisikin silleen, että no ei, tämä onkin itse asiassa aika hyvä, hyvä ratkaisu, minkä nämä nyt keksi siihen. Mutta mä jään innolla seuraamaan sitä. Jos löydetään sellainen ratkaisu, niin mä ehdottomasti aion raportoida siitä teille, mutta tällä hetkellä mun näkökartassa niin se ei ole semmoinen asia, mikä tulisi tapahtumaan ainakaan tässä ihan lähiaikoina. Nyt siis jokaisen täytyy itse miettiä, että mitä aikoo omille Luna-omistuksilleen tehdä näiden kaikkien tietojen valossa. Tällä hetkellä Luna Foundation Guard yrittää saada ton USD stablecoinissa takaisin siihen dollariin, yrittää saada sinne kaiken näköisiä mahdollisia suojamekanismeja luotua, minkä ansiosta tämmöistä ei ehkä tapahtuisi uudestaan. Saa nähdä, miten homma etenee, mutta sellaiset syyt oli tosiaan tähän laskuun, mikä nyt ollaan nähty Terran lunatokonissa. Tänään tosiaan ollaan oltu jo alle dollarissa sen Terran Lunatogonin kanssa, mutta se pomppasi aika nopeasti johonkin kolmen dollariin, eli tulee varmasti olemaan volatiilisia päiviä ja viikkoja. Varmasti aion seurata tätä itse, että miten toi liikkuu ees taas, koska tää on kiinnostava nähdä, ja... Jos tähän tulee jotain muutoksia tähän tilanteeseen, niin mä päivitän niistä asioista, varsinkin Instagramissa ja Twitterissä. Ja jos tulee tarpeeksi paljon muutoksia, niin ehkä mä teen myös sen videon tänne YouTuben puolelle. Mutta sellainen päivitysvideo tällä kertaa. Kiitos Bitcoinkeskukselle videon sponsoroinnista. Bitcoinkeskuksen sivulle löytyy linkki tuolla descriptionista, jos kiinnostaa käydä kurkkaamassa. Pistä siitä alhaalta myös tykkäsämpipohjaan ja kanavatilaukseen ja me nähdään ensi videossa, tyypit.